No niin, ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa avataan tuota noin Base or World Cup Hero 86 Plus paketti. Ja tota, jos joka katsotte eilisen videon, niin avasin tosiaan tuon 83x25 paketin, joten ton takia mä sain sitten ton tehtyä. Sain ton tehtyä sen takia, joten tää oikeastaan oli mulla aika ilmanen perpikki. Tää on kyllä tosi riski, koska tässä on vaan kaksi pelaajaa ja molemmat voi olla vaikka noita normiheroja. Me tehdään tää silleen, että tota noin, mä laitan kuvan tuohon eteen ja sit tota noin, sit siihen menee se. Katsotaan ekana, kumpi, mitä kortteja löytyy ja sen jälkeen avataan se ja näin pois päin. Kyllä tiedätte varmaan. Tai ootte, mitä mä tarkoitan. Katsotaan vaikka statseista tai jotain, niin minkälaisia kortteja löytyy. Mutta tota, joo, jos itse olette tehnyt tän, niin kommentoikaa alas, että mitä saitte sieltä ja näin pois päin. Mutta eikä se mitään muuta kuin, että ei muuta. Ups, mä menisin taas tehdä silleen väärin. Jätin tyhjän tilan, noin. Ja sit avataan se, nyt nopeasti peitetään, että mä en itekään näe. Noin. Oli aika nopeeta toimintaa. Okei, ekana katsotaan, että kumpi on kumpikaan World Cup Hero. Oi. Molemmat on normiheroja. Se on vähän huono. Se on vähän huono, kyllä. Jos niinku haluu hyvän kortin, niin toi miinustaa. Kyllä siellä on hyviäkin. Chinola, Pedi Pele, Jaja Zure, Marquise, jota ne on vaan hyviä, mutta ne ei ole vaan niin hyviä kuin niiden World Cup Hero kortit, paitsi Pedi Pelellä eikä tuolla Chinola taida se olla. Joten Chinolan ja Pedi Pelen chanssit nous kyllä. Paitsi periaatteessa ei nousi. En nyt tiedä saakeli. Okei, mitäs tässä pitäisi oikein? Okei. Toi oikein vasenpuolimmainen nyt on aika silleen huono. Että 75 passing ja 66 physicality ei voi olla ainakaan mikään Aperi Pele tai Chinola. Mutta oikeapuolimmainen näyttää vähän siltä, että se voisi olla Marquisio. Mutta tota, en nyt vielä oikein osaa sanoa yhtään mitään. Katsotaan eka toi vasemmanpuolimmainen, koska se on huomattavasti huonompi. Joten se katsotaan ekana. Mitä mä tää pitäisi tehdä oikein? Oikeastaan mä tiedän. Laitetaan silleen, että otan toinen kuva. Tai pientä ehkä tuota noin. Okei, meillä on kaksi kuvaa. Ja laitetaan tää silleen blokkaamaan tän toisen. Ota, missä kohtaa se apautuu. Joo, tää blokkaa niinku ton, että kukaan ei näe sitä. Mut sit me voidaan selata tää tolle normaalisti. Joo. Noniin. 75 passing, 66 physicality. Okei, tää on hyökkää siis ehdottomasti. 88 shooting ei oo huono. Et se ei ole mitään isoin shooting, joten silloin se ei voi olla mitään morientes. Morientes otta pois. Iso pace ja dribbling, niin sit tää voi olla ihan tupla V tääkin kortti. Joo, ei. Tää on varmaan kiinni. Ei, okei, tää on Shirlskär, joka on vielä huonompi, koska tän saa kirjaimellisesti ilmoitteena, kun pelaa pari Woodraft-peliä. Joten joo, tää on sitten surkea. Että tää näytti paremmalta tää toinen, joten se on varmaan pikkusen parempi, uskaltaisin väittää, että se ei niin huono ole. 80. Okei. Okay. Siinä meni se Marquisio ja Jaja Toure. Mutta silti tän statsit on hyvät. 83 physicality, 83 passing, 85 shooting. Tää. Mä en usko, että tää on mikään Chinola. Chinola mä en usko. Okei. Ei tää Chinola voi olla. Ei tää voi olla Chinola. Ei milläkään. Ei milläkään chanssillä. Ei mitenkään. Oh, Smolarek. Mä otan Smolarekin. Se ei paljoa maksa. Siinä on se huono puoli, että se ei paljoa maksa. Smolarek. Se maksaa joku 100 tonnia. Statsien puolesta on tosi hyvä. 91 pace, 90 dribbling. Hyvät statsit. Ja sitten, okei. Okay. Mä kyllä huomaan, miksi tämä on halpa, koska huono skillit ja huono weakfootti, mutta mä en oo mikään skillaa ja weakfootti vähän harmittaa. Mut en mä valita. Ja tää mun tiimi on niin huono. Että jokainen, no periaatteessa oli kyllä sen takia huono plussaus, koska meillä löytyy ST:t. Laitetaan kuitenkin Klaasen tilalle, koska Klaase on aivan sukka. Joten mä pistän sen Smolarekin tohon tilalle. Statsessa voittaa kyllä. Joo, siis mä sanon, että tuo on kylläkin tupla V, koska tota noin, toi menee tiimiin ja
Se on hyvän näköinen kortti. Hyvin hyvä pace, hyvä shooting ja ei ole mikään halvimmasta päästä. Solskjaer ja joku Cahill olisi ollut surkeampi, koska ne kummatkaan ei maksa mitään ja Solskjaerin saa ilmatteeksi. Joten toi oli siihen nähden ihan hyvä. Kyllä mä tuota, I take it. Toi, mä ajattelin, että se on kuin Ginola, mutta mulla ei kyllä mitään muista, kun minkä näköinen oli Ginola, niin noin passing statsit, ei se oikein voi olla, mutta jos kaksi statsia on yli 90, niin silloin se on ihan hyväkin. Valitettavasti tuolta ei tullut yhtään World Cup Heroita, mutta mä oon aika monta kertaa nähnyt, että kukaan ei oikein saanut tuosta niin World Cup Heroita tai Normi Heroita. On saanut tuosta Player Pickistä, joten en ollut ainoa. Ja vielä Pedrikin tuli kaupan päälle. Ja joo. Ja tota, Taliska, nykyinen Roldon tiimikaveri Al Nasserissa. Vanha kunno, raha ahne kaveri. Ei oo siis Taliska, vaan tuota noin Ronaldo. 200 miljoonaa vuodessa muistaakseni olisiko ollut, joten joo. Winter Cheer Pack, mikä tee? Oho, niin tämän mä oon nähnyt oikeastaan, täältä saa ikonin. Base Iconen, mut ketä kiinnostaa ihan oikeesti. Kyllä on totta kai joku avannut jo tämän 500 tonnin paketti, joka maksaa 500 tonnia ja 105 pelaajaa, 58 plussaa, yksi herrokin sieltä tulee kanssa plussa. Totakin on avattuna videona kyllä, kun tuota avataan, mutta en mä itse tuota avaamassa. No aijaa, tulipa yllätyksenä. Saakin maksaa, onko se 30? Tai 500 000 FIFA coinsia, että se on aika paljon. Et joo, mutta täällä ei ole tullut mitään erikoista, koska tää on just kuvattu samana päivänä, kuin just äsken kuvasin sen eilisen videon, joten tää on niinku ei tullut mitään se erikoisempaa. Tässä videossa nyt ei puhuta mitään se joutavaa, koska eihän tässä nyt oikein oo mitään. Mutta siis kun mä en oo siis tätä peliä taaskaan pelannut oikein yhtään. Joten sen takia tää tiimi ei muuttunut sit pätkäänkään mistäkään videosta, koska tota mä en oo pelannut tätä peliä, mä en oo oikein jaksanut. Joten tota, niin, tää nyt näyttää hyvin, hyvin tyhjältä tämä mun klubikin. Täällä ei oikein ole mitään se erikoisempaa. Milloin nää muuten lähtee pois? Ihan kohta, 3 päivän päästä lähtee pois. No niin, saa kyllä ärsyttäviä nää on jaksa. Ei jaksa. Kukaan ei varmaan jaksa noita. Et joo, siis ehdottomasti siis en oo siis vaan pelannut ylipäätään, että se on vähän ollut. En oo jaksanut. Et mä pelasin, mun viimeisin peli nyt oli tänään Footdrafti yhden pelin, kun se tosiaan kerroikin, että voitiin sen. Niin, tota, se on viimeisin peli, mitä mä oon tänään pelannut. Joten tota, tai viimeisin peli, mitä mä oon pelannut, mutta sitä ennen mä oon pelannut varmaan joku 4 päivää sitten. Et mä en oikein tätä peliä oikein jaksanut. Pelannut muita ja tehnyt muuta asioita, joten joo. Mut pakko kyllä sanoa, että jos mä joku kortin noista tänä hetkellä halusin, niin se ei kyllä ole Benzema, mutta se on joku Kimmi on ihan hauska. Mutta mä itse sanoisin, että Gabriel Jesus tai Sait Maximin on ne, mitkä mä haluan, koska Maximin on hauska kortti aina ja niin poispäin. Mä tykkään Maximin korteista yleensä FIFOissa. Mutta joo, eiköhän tota tää video voisi olla tässä, että hei, kiitos tää video, muistakaa paitsi tykkää sitä, sillä kommentoida. Ei muuta, nähdään seuraavan videon parissa, moikka, moi!